To get started with ice fishing, first make sure the ice is at least 4 inches thick for safety. Then drill a hole with an auger. 6 to 8 inches in diameter is ideal. Set up a short ice fishing Onko me mitään hajoa miten tehdä? pounds test line. Eikä. And attach a small glow in the dark tää video like minnows or wax. Kattoo tää. Mistä tää niinku? Missä? Mulla on jääty akku. Ois sulla mitään puhelin? On joo. Painat tuot. Lumihangit. Joo. Mikä tää on? Se on Honor Magic 7 Lite. Siinä on 6600 mAh piihiiliakku. Eli se kestää perinteisiin akkuihin nähden huomattavasti paremmin esimerkiksi pakkasta ja muutenkin niin silleen peruskäytössä niin akku kestää yli 3 päivää. Et kato tosta video loppu. Honor Supercharge pikalataus, mikä tukee myös PD pikalatausta. Hei, oota! Reppu jäi! Honor Magic 7 Lite tarjoaa jopa 512 gigaa tallennustilaa ja päivityslupaus 6+6 vuotta, eli tietoturvapäivitykset ja ohjelmistopäivitykset tulee jopa vuosiksi eteenpäin. Ei huono vai mitä? Joo, tosi hyvä. Sen avulla me saadaan tuplattua se fyysinen RAM-muistin määrä. Joo. Eli 16 gigaa jopa tarvittaessa. Kova. Honor Magic 7 Litessä on 108 megapikselin fyysisen kuvavakailla varustettu sensori, 3-kertainen zoomi ja iso valoaukko. Ja sillä saa hyviä kuvia niin pimeässä kuin valosassa. Puhelin on testattu kestämään myös ääriolosuhteita todella hyvin. Eli tää on testattu -30 asteesta aina +55 asteeseen, mikä tekee tästä aika uniikin puhelimen alalla. Eli tälleen Suomen pitkissä ja kylmissä talvissakin niin ei haittaa, jos joutuu pikkasen puhelinta ulkona käyttääkin. Eiköhän mennä avantoon. Honor Magic 7 Lite on suunniteltu oikea-elämän haasteisiin. SGS:n 5 tähden Comprehensive Reliability-sertifikaatti todistaa se poikkeuksellisen kestävyyden. Näyttö on naarmuuntumaton ja itse asiassa kameran takalasi on samaa näytölasitekniikkaa kuin itse näyttökin. Muutenkin 120 Hz AMOLED-näyttö, 1.5K resoluutio ja 4000 nittiä piikkikirkkautta tekee siitä yhdestä parhaista vaihtoehdoista omassa hintaluokassa. Puhelin kestää vettä ja pölyä IP64-sertifioinnin mukaisesti. Ja tämä puhelin on testattu myös kestämään 360 asteisesti jopa 2 metrin pudotusta. Ja sekin on testattu eri materiaaleilla, kuten soralla ja asfaltilla. Ja sen näyttö on toteutettu 3840 Hz PWM-himennystaajuudella, mikä tekee siitä alan yhdestä silmäystävällisimmistä näytöistä. Kiva. Haluatko muuten jäitä? Totta kai. Seit. Ja akku kestää esimerkiksi videoiden toistoa yli 25 tuntia putkeen ja 10 minuutin latauksellakin pystyy saamaan yli 5 tuntia YouTuben toistoa. Kova. Tehokas Snapdragon 6 Gen 1 prosessori, 16 gigaa rammia RAM-turbo avulla, takaa loistavan moniajon, todella hyvän suorituskyvyn. Ja koska me oikeasti uskotaan tähän puhelimeen sen verran paljon, että jos sä nyt hankit tän 20. tammikuuta - 2. maaliskuuta välisenä aikana, niin saat kauan päälle 6 kuukauden vahinkoturvan. Eikö sä mulle puhut? Kysyinpä, että mikä puhelin se on? Hyvää yötä.